Moikka Karoliina! Moi! Sopiiko sulta kysyä pari kysymystä? Totta kai. Kuinka kauan sä oot työskennellyt Pickpockilla? Mä oon työskennellyt Pickpockilla päälle 2 vuotta. Mikä on sun mielestä parasta tässä työpaikassa? Siis ehdottomasti työkaverit ja asiakkaat. Ihanaa. Ootko sä hyvä myyjä? Totta kai. Shoppailetko sä itse paljon? Joo, ja siis se on jopa vähän tämmönen yleinen vitsi, että se palkka menee sinne, mistä tuleekin. Mikä on sun go-to-asusi töihin? Bagit, farkut ja joku oversize teepaita tai blazeri. Mikä on sun lempivuoden aika muodin suhteen ja miksi? Kesää, koska mä rakastan värejä ja silloin on kaikki värikkäitä vaatteita aina myynnissä. Mikä on sun lempiosasto myymälässäsi? Mun lempiosasto on lounge. Kaikki näyttää siellä aina niin ihanalle ja pehmeälle, että tekee mieli ostaa kaikki. Kuulostaa ihanalta. Mikä on usein kysytyin kysymys asiakkailta ja mitä sä vastaat siihen? Ehdottomasti, että tarvitaan apua farkkujen kanssa ja siihen mä vastaan joo, koska mun lempparipuuha on niiden myyminen. Mikä on sun paras stylausvinkki asiakkaille? Se, että hameita voi käyttää toppina ja että aika monellakin vaatteella on parikin tapaa, miten niitä voi käyttää. Okei. Kuvaile, mitä Pickpock merkitsee sinulle 3 sanalla. Luovuutta, itsevarmuutta ja itsensä toteuttamista. Miten sä oot kehittynyt myyjänä Pickpockilla? Mä oon ehdottomasti oppinut lisää myymään ja ymmärtämään, kuinka tärkeää se on. Ja myös se, että osaa ennakoida asiakkaan jokaisen tarpeen. Miten sä kuvailisit teidän työtiimiä? No meidän työtiimi on tietty ihana, ahkera ja motivoitunut. Ihanaa. Mitkä on sun tavoitteet myyjänä Pickpockilla? Mun tavoite on, että jokainen asiakas löytää sen, mitä ne etsii ja tietty saada kaikki hymyilemään. Voiko sun mielestä pojat työskennellä Pickpockilla? Ehdottomasti. Mahtavaa. Kuka olisi sun mielestä hyvä hakija meille töihin? Hyvä hakija meille töihin olisi joku rohkea, ystävällinen ja oma-aloitteinen ja tietty pitää rakastaa muotia. Hei, ihanaa. Kiitos paljon Karoliina. Kiitos.